muutama sana piikistä. Mä en oo piikillä ajanut kuin ehkä 10 tuntia koko urani aikana, mutta onks tässä tullut mitään uudistuksia? Verrattuna mulla on itsellä 3,5, niin millä tavalla pitää vääntää kaasukahvaa eri tavalla? Mä annan tämän laulaa vaan. Tykkään tästä laulaa. Joo. Et ei haittaa vaikka vähän koneulvoa. Ei. Tää on varmaan huomattavasti kevyempi kuin 3,5. On se aika selkeästi. Onko se alle 100 kiloa paljon? Mitä mä nyt sit on? Suuri piirtein. Joo. No mut sä pystyy itse kaivaa tiedon. Alright. Yeah.
moottorijarrutuksen puuttuminen koko ajan. Sitä takajarrutuksen Yeah.
Kuuluu, kun puolikaasulla ajelee. Kauhea pikuri. Aika hauska laite. Oppis vaan ajamaan tommoselle.